Ja Luutajärveltä tulee Sanna ja edustaa Lopen voima- ja kuntatiimiä. Ja varmasti ylös. Hyvä. Ja valkoiset sieltä Sannalle. Hyvä. Siitä on hyvä jatkaa. Sitten Merja Mynttinen. No niin, Sanna, hae kunnolla asento siihen. Ja ylös nyt pusket sen. Ja hyvä nosto näin. Kaksi valkoista tulee. Ja hyväksytty nosto. Valmistautuu. Sanna Joutsela 87,5. Tanko valmis. Ja nyt Sanna sitten kiukku päälle siihen. Ja sitten kättä yhteen. Tämä on meidän oma nostaja täällä kotikisa. Ja nyt saa sitten kannustaa Sannaa. Ja ylös vaan, paina. Sieltä tulee hyväksytysti, ja tähän sarjaan oma henkilökohtainen ennätys tietynkin tuo on. Marjo Saari sitten.